Viesti on alkamassa. Niin, tämänkertainen viestihän on jo järjestyksessä 37. ja Jukolan viesti on vuosien varrella kehittynyt vallanmoiseksi keväiseksi urheilutapahtumaksi. Ja 7 juoksijahan muodostaa aina joukkueen ja lähtö tapahtuu tuossa 22.30 ja maaliin ensimmäisiä joukkueita odotellaan 7 kieppeillä aamulla. Ja mitä tuolla aikavälillä tapahtuu, siitä me yritämme Karin kanssa pitää teidät ajan tasalla. Kana- ja porkkanapitäjänä tunnetun Laitilan Tulejärven maasto on muuttunut viihtyisäksi Jukolan kyläksi. Viihtyisyyttä lisää lauhkea tyven sää, joskin pilvipeite roikkuu uhkaavan alhaalla. Venlojen joukkueita on yli 400 ja miesten viestiin osallistuu yli 950 seitsikkoa. Tämä tietää sitä, että Telttakylässä asuu lähes 10 000 ihmistä. Aleksis Kiven 7 veljestä ovat saaneet lainata nimensä leirialueen poluille. Keskittymistapoja tulevaan kilpailuun on monenlaisia. Esittelemme tässä niistä yhden. Kuka huuteli Jokkeen? Jännät paikat. Huuteliko se? Kohta noista onni jää. Onko tuo kortinpelu parhaita keskittymismuotoja? No aivan varma. Kesä tämä on parempaa olemassa. Minkälaiset tavoitteet Kiuruuden jänteellä on tässä Jukolan viestissä? No, mitä sit osais sanoa? Tältä mieheltä kun kysyt, tämähän se tietää. Hän on määrännyt meidän tavoitteemme. 200 saakka. Vähintään. Mitenkäs viime vuonna meni? No, siitä ei aatu paljon kertaa. Se meni ihan vähän selälle. Mutta ehkä tänä vuonna paremmin. Joukkueet etelästä pohjoiseen keskittyvät kuka milläkin tavoin alkavaan viestiin. Rauha leijuu kuitenkin vielä Jukolan kylän yllä. Lähes 10 000 suunnistajaa ja tuhansiin nouseva yleisöjoukko vaativat tietysti mahtavan palvelukoneiston pysyäkseen vireessä. Päivänä ruokalistalta löytyy hernekeittoa ja lihapullia muusilla. Kahvia munkit saavat myös kyytiä. Talkoovoimin täällä pyöritetään ruokapuoltakin. Jukolan kylän liikekeskuksessa on posti ja pankkeja sekä kaupan melkein mitä tahansa. Toistaiseksi villapaidat eivät ole olleet aivan huippuartikkeli, koska lämpöä on riittänyt. Kauppiaat ovat kuitenkin tyytyväisiä. Kannattaako täällä Jukolan viestiyhteydessä tehdä kauppaa? No kyllähän se aika vilkasta liikennettä on täällä. Kyllä mä luulen, että se kannattaa ihan. Oletko ollut aikaisemminkin vastaavissa puuhissa? Kyllä mä oon tää jo 5. vuosi nyt, kun mä oon täällä. Ja sitten on Jukolan iltajuhlan aika ja sen avaa tietenkin kunnanvaltuuston puheenjohtaja. Minulla on miellyttävä tehtävä Laitilan kunnan puolesta toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän Jukolan juhlaan sekä samalla tuoda Laitilan kunnan tervehdys Jukolan ja Venlojen viestien suurtapahtumaan. Kello on tällä hetkellä 22:22. Joukkueet ovat valmistautumassa lähtöön. Jukolan viestiin on tänä vuonna ilmoittautunut huikea määrä suunnistajia, peräti 954 joukkuetta
on ilmoittautunut tämänvuotiseen kilpailuun. Kaiken kaikkiaanhan tämänvuotiselle Jukolan viestille kertyy mittaa 88,9 kilometriä. Olosuhteet ovat ainakin tällä hetkellä erinomaiset. Pilvipouta. Lämmintä tuollaiset 15 astetta ja kun on pilvistä, niin ilma ei varmasti kovasti kylmenekään. Nämä näkyvät tulevat täältä Vähätulejärven maastosta, Laitilasta. Viime vuonnahan tämä kilpailu käytiin Vierumäellä ja me palautamme vielä nuo Vierumäen tapahtumat mieliin. Tässä te näette, kun aamulla kello 7.40 Ruotsin IK Almyn ankkuri Jörgen Mortensson tuo joukkueensa voittajana maaliin. Paras suomalaisjoukkue oli Kouvolan Rasti, sijoittui kakkoseksi, IFK Göteborg oli kolmas. Tänään täällä oli jo juostu Venlojen juoksu. Siinä paras suomalaisjoukkue oli Tampereen Pyrintö. Viime vuonna Jukolan viestissä Tampereen Pyrintö sijoittui 11. Asiantuntijan tiedot kertovat kuitenkin, että Tampereen Pyrinnön ensimmäisen osuuden juoksija. Antoitko tuo naisten esimerkki hyvää vauhtia myös teille miehille nyt? No toivotaan, että se antoi puhtia lisää ja uskoa tähän metsäiseen koitokseen. Millä tavalla sinä itse olet valmistautunut tähän ensimmäiseen osuuteen? No mielestäni ihan normaali lataus, mitä nyt viestiin yleensä tulee, että ei sen kummempaa. Tietysti ihan normaali keskittyminen, että ei sen suurempaa. Millä tavalla luonnehtisit yleensä tätä ensimmäistä osuutta Jukolassa? No se on alussa hirveän nopeatempoinen, että ratkaisu pitää tehdä nopea. Ja virheitä ei saisi tulla ensimmäisellä 5 kilometrillä juuri mitään. Ja nyt sitten me päästämme Markku Hakomäen keskittymään tuohon lähtöön. Lähtöön on enää aikaa ihan lyhyt hetki. Lykkyä tykö. Kiitos. Markku Hakomäki on kokenut aloittaja, sillä viime vuonnakin hän oli Tampereen Pyrinnön ensimmäisen osuuden juoksija. Tänä vuonna tällä osuudella on mittaa 13,3 kilometriä ja rasteja on 17. Mikko Laaksonen ja Tapani Takala ratamestareina ovat laatineet tänne nopeakulkuiseen maastoon menevät, mutta vaativat suunnistusradat. Ajoitus on käytössä jokaisella osuudella ja ainakin naisten kilpailussa tuosta ajoituksesta saatiin hyvä kuva. Tämän kilpailukartan on tehnyt kartoittaja Risto Laiho, jonka 5 kuukauden urakkana oli kartoittaa 23 neliökilometrin alue. Ja Risto, joka itse on juossut Jukolan viestin monasti, ei nyt sitten tänä vuonna pääse Liedon Parmaa edustamaan, koska hän on kilpailukartan tekijä, kartan, jota sitten tämäkin tuttu mies varmasti teille useimmille tuolla metsässä katselee, vai katseleeko Mietaa Jussi sitten edessä menijöiden selkiä ja pidentää vaan askelta niin, että pysyy tuossa joukossa mukana. Meillä on nyt minuutti vielä starttiin. 954 joukkuetta. Se on mahtava määrä. Koskaan ei ole niin paljon ollut joukkueita Jukolassa mukana. Ensimmäisillä miehillä 13,3 kilometriä edessä, 17 rastia. Kaiken kaikkiaan 88,9 kilometriä kertyy kilpailulle mittaa. Näin on lähtölaukaus pamahtanut. Miehet kirmaavat metsään. Siinä Tanner tömisee. Yleisöähän tänne on kertynyt myöskin runsaasti. Sanoisin, että täällä on varmasti väkeä tuollaiset 15-20 000. Ja niin kuin näemme, niin pöly nousee Jukolan yö on alkanut. Kello on hiukan yli 22.30.
Yli 900 miestä kirmaa tuonne metsään. Minkälainen urakka heillä on sitten edessä? Sen kuulemme pääratamestari Mikko Laaksoselta, kun ensimmäisen osuuden viestijuoksijat on tuonne metsään saatettu. Ja miesten kova kamppailu viestin voitosta on käynnistynyt. Millä tavalla sinä luonnehtisit tätä tämänkertaista kilpailumaastoa? No tämä kilpailumaasto on hyvin tuommoinen nopeakulkuinen. Korkeuseroja ei ole juuri nimeksikään. Maasto on hyväpohjaista juoksumaastoa. Sitten se on kaiken lisäksi vielä tuommoista hyvin rikkonaista, että mitään tämmöisiä suuria suunnistusvirheitä tässä ei todennäköisesti päästä tekemään. Mutta siinä tässä maaston helppoudessa on ehkä myöskin sitten tämän maaston vaikeus, että koska se on äärettömän nopea kulkuista, niin siinä helposti tämmöinen pieni kartanluku ja samaistamisvirhe kyllä tulee. Mihinkä paikkeille tai mille osuuksille ennustaisit ratkaisuja tällä kertaa? No mä uskon, että koko viestin voitto ratkaistaan vasta ihan ankkuriosuudella. Mutta jo näin 3 ensimmäisen osuuden aikana mä uskon, että ne joukot, jotka eivät taistele voitosta, niin jäävät tämän 3 osuuden aikana sitten se ratkaisevan eron. Kerropa nyt hieman tuosta meneillään olevasta ensimmäisestä osuudesta. No, tämä ensimmäinen osuus on semmoinen hiukan yli 13 kilometriä. Ja hajautusta. Siihen on yritetty aika paljon sitten, että mitään letkajuoksut ei pitäisi onnistua. Vaihtoa lähestyy numero 1. Ensimmäinen otsalamppu lähestyy nyt sitten ensimmäistä vaihtoa. Ja kukapa siellä muu onkaan keulilla kuin ruotsalaisjoukkueen Almby IK:n ensimmäisen osuuden viejä Jan Granstedt. Jan Granstedt on pitänyt todella kovaa kiirettä tällä ensimmäisellä osuudella. Hän on jättänyt selvästi muita joukkueita. Ja muistaahan sopii, että Almby IK voitti tämän Jukolan viestin viime vuonna. Almby on ollut mainio suunnistusjoukkue, sillä on saavutuksia vaikka muille jakaa. Ja Jan Granstedtilla on tässä vielä, kun hän kartan luovutti, matkaa puolisen kilometriä tuonne vaihtopaikalle. Hän saa kohta käteensä uuden kartan, jonka hän sitten juoksuttaa toisen osuuden juoksijalle Roger Lönnille. Tällä ensimmäisellä osuudellahan hajonta on alussa hyvin iso, joka merkitsee sitä, että joukkueet juoksevat hieman eripituisia ratoja. Täällä maalialueella on ripsautellut vettä, pari melko kovaakin ukkoskuuroa, jotenka tämä kehumamme kaunis sää näyttää muuttuvan sitten tuollaisiksi tyypillisemmäksi Jukolan sääksi. Reilussa johdossa on Almby. Tässä on jo toista minuuttia kulunut Almbyyn tähän saapumisesta, kunnes sieltä on tulossa sitten joukkue numero 167. Toisena on suomalaisjoukkue OK Orient. Joukkue on kotoisin Loviisasta ja on 1.17 Almbystä jäljessä. Ja OK Orientin viestiä siis numeron 167 viestiä vie. Ja tässä muuten tapahtuu nyt sitten Almby IK:n vaihto. Jan Granstedt antaa Roger Lönnille viestin. Ja OK Orientin viestiä hän kuljettaa siellä Jarmo Heiskanen. Ja 2 joukkuetta on siis tähän mennessä saapunut tähän vaihtopaikalle. Mutta sieltä on tulossa sitten lisää joukkueita. Ainakin 3 joukkuetta näkyy, 3 otsalamppua. Katsotaanpa nyt, mitä nämä joukkueet ovat. Kolmantena on tulossa. Ja tuosta numerosta ei kyllä saanut selvää. 4. on Falköpings AIK. 5. 368, se on IFK Umeå. 6. numero 22, porilainen Rastikarhu. Mutta siinä livahti yksi joukkue, josta emme kyllä tässä vaiheessa saaneet selvää. Ja siinä näitte, kuinka OK Orient ja Jarmo Heiskanen vaihtoivat viestiä.
Ja nyt olemmekin sitten siinä vaiheessa, että tässä on alkamassa tämän viestin kaikkein pimeimmät osuudet. Kuten huomaatte, kaikilla on ollut tähän mennessä jo otsalamput päällä ja pimeys vielä hetken aikaa tästä syvenee. Samalla kun tänne saapuu joukkueita yhtenä joukkona ensimmäiseen vaihtoon, me pikkuhiljaa lopettelemme tästä ja siirrymme toiselle osuudelle sellaiseen kohtaan, jossa toista osuutta on juostu 5 kilometriä. Kello on tällä hetkellä nyt 20 minuuttia yli puolen yön. Hyvää sunnuntai-aamua. Toisella osuudella kilpailijat ovat jättäneet taakseen jo 6 rastia. Ensimmäinen valo on lähestymässä tätä peltoaukeata. Siinä tullaan melko vauhdikkaasti. Katsotaan sitten numeroa. Hän on numero 2. Kouvolan rastin Kimmo Hakanen on juossut erinomaisesti ja on jättänyt Almby IK:n selkänsä taakse. Kello käyntiin ja katsotaan sitten paljonko on eroa seuraavaan. Nyt alkaa sitten pellolla olla jo hiukan kiiltomato-tunnelmaa. Valoja alkaa ilmestyä. Kimmo Hakasen terveiset menivät tuohon sunnuntai-aamuun, mutta nyt alkaa sitten juoksijoita jo tuolla metsässä näkyä. Valot välkkyvät. Katsotaan nyt sitten, onko tässä jo liikkeellä Almby IK:n Roger Lönn. Hän on numero 84. Sturviks Anders Lindholm on 2. ja eroa Kimmo Hakaseen tällä hetkellä 1,5 minuuttia. Nyt on kulunut jo 2,5 minuuttia siitä, kun Kouvolan rasti ohitti tämän paikan. Tällä hetkellä on 4 valoa näkyvissä täällä sunnuntai-aamussa hiljaisessa metsässä. Numero 92 menee siinä seuraavana. Numero 92 oli Kuortaneen kunnon Ari Ylikaatiala. Lisää miehiä on tulossa. Kuortaneen kunto oli noussut siinä toiseksi. Sitten menee Rastikurikka. Numero 6 on 4. Hän on Kalevan rastin Pasi Ikonen ja sitten alkaakin olla jo sellainen valojen välske täällä pellolla, että alkaa tuo yhtenäisen letkan aika. Kuitenkin voidaan todeta, että ratamestareiden hajonta tällä toisellakin osuudella on onnistunut erinomaisesti. Tuollaista varsinaista suurletkaa ei vielä ole näkynyt. Kuin öiset haamut liikkuvat nyt suunnistajat täällä pellolla. Numero 24 oli Kristianstad Etelä-Ruotsista oleva joukkue. Pan Önos, Anders Bengtsson ja näin sitten joukko seuraa yhtenäisenä letkana. Ja kärjen Kouvolan rastin ohituksesta on kulunut nyt 4 minuuttia 20 sekuntia. Numero 32 UK Ravinen nappaa siinä kartan ja on saapunut tuolta yön pimeydestä tänne vaihtoalueen valoihin. UK Ravinen johtaa tällä hetkellä, tullaan tähän toiseen vaihtoon viestiä. Olle Noobu tuo siinä viestin Arne Noobulle. Mutta heti OK Ravinenin tuntumassa on myöskin toinen ruotsalaisjoukkue ensimmäisessä vaihdossa johtanut Almby. Tämän Jukolan viestin viimevuotinen sankari. Siinä tulevat peräkkäin ruotsalaisjoukkueet OK Ravinen ja Almby. Mutta näiden 2 joukkueen tuntumassa on myöskin suomalaisjoukkue Tampereen Pyrintö.
Ja kuten näette, niin siinä Almby kiristää OK Ravinenin ohitse. Almbyn viestiä vie Roger Lönn. Ja neljäntenä sitten on saapunut Tampereen Pyrinnön jälkeen Malmby IF, sekin on ruotsalaisjoukkue. Ja tässä näin 32 OK Ravinen lähestyy vaihtoaluetta päästäkseen kolmannen osuuden suunnistajan matkaan. Ja kolmatta osuutta on juostu noin 7,5 kilometriä. Ja tällä rastille odottelemme kärkijoukkuetta ja jännityksellä seuraamme, ovatko OK Ravinen, Almby ja sitten Tampereen Pyrintö säilyttäneet asemansa vai onko näiden joukkoon noussut muita kärkipään tavoittelijoita. Tämä kolmas osuus on sikäli jännittävä, että tämän jälkeen kaikki joukkueet ovat kiertäneet samat rastit. Ja koko ajan tälle rastille tulee toisen osuuden viestinviejiä. Yhtään kolmannen osuuden viestinviejää vielä ei tuolta rinteestä ole tänne notkelmaan saapunut. Ja näin saapuu ensimmäisenä UK Ravinen tälle rastille. Numero 32 punaisuinen UK Ravinen ja Arne Noobu leimaavat siinä viestinsä ja lähtevät saman tien jatkamaan matkaa. Me panemme täältä kellon käyntiin, jotta saamme väliajan, paljonko UK Ravinenin johto mahtaa tällä rastilla olla. Nyt on kulunut 4 minuuttia siitä, kuin UK Ravinen leimasi täällä. Ja vasta nyt tuli sitten tällä hetkellä toisena oleva joukkue, joka on myös ruotsalaisjoukkue, Malmby. Malmby on noussut näiden ensimmäisten osuuksien aikana komeasti. Se oli vaihdossa ihan kärjessä jo mukana ja nyt on siis toisena 4 minuuttia UK Ravinenin perässä. Yllättävän pitkä. Ei se paljon tarvitse heittää, kun numerolla heittää, niin ei käy mennä. Mitä? Numerolla heitti vaan tuossa, kun löysin heti. Tänne kuusikkoon ripsittelee vettä, kun paikalle saapuu numero 28. Ja joukkue on hiidenkiertäjät ja on nyt kolmantena. Hiidenkiertäjät on siis runsaat 6 minuuttia jäljessä UK Ravinenia. Ja sitten tulee jo neljäntenä oleva joukkue numero 31. Se on norjalainen NTH. Trondheimista tämä on opiskelijoiden joukkue. Ja näin sitten joukkueita alkaa saapua yhtenä virtana. Ja me jäämme jännittämään, johtaako ruotsalaisjoukkue UK Ravinen vielä tuolla vaihdossa. Ja kuten sanottua, kolmannessa vaihdossa ovat kaikki erot tasaantuneet niin, että siellä saamme todenmukaisen tilanteen, missä kukin joukkue kullakin hetkellä sijaitsee. Siis kolmannessa vaihdossa kaikki ajonat ovat tasaantuneet. Näin sitten lähestytään jo kolmatta vaihtoa ja tietenkin sieltä on sitten tulossa OK Ravinen ensimmäisenä vaihtoon ja viestiä vie Arne Noobu, mies joka on kiusannut suomalaisia aikaisemminkin, on erittäin kokenut suunnistaja ja on vetänyt osuutensa todella mainiosti. Hän on jättänyt muut tällä hetkellä jo aivan selvästi taakseen.
Muita joukkueita ei toistaiseksi täällä näy, kun Arne Noobu lähestyy karttapaikkaa. Hän saa kohta käteensä uuden kartan, jonka hän vie seuraavan osuuden juoksijalle Dan Sandvikille. Nyt Arne Noobu on sitten lähestymässä tuota vaihtopaikkaa. Hän on pian taittanut tuon puolen kilometrin matkan, joka tällä maali- ja vaihtoalueella on taitettava, että saadaan kartta seuraavan juoksijan käteen. Sieltä pimeydestä Arne Noobu löytää seuratoverinsa Dan Sandvikin, joka lähtee viemään OK Ravinenin viestiä eteenpäin. Kolme ja puoli minuuttia on kulunut siitä, kun OK Ravinen ohitti tämän pisteen. Ja vasta nyt sitten seuraava joukkue lähestyy vaihtoaluetta. Ja tämä joukkue on myöskin Ruotsista OK Orion, jonka perässä kiirehtii Malmby IF myös Ruotsista. Sitten Södertälje IFK 55 on Nydalens SK norjalaisjoukkue. Sitten Lahden suunnistajat 161 on parhaana suomalaisena. 7. tulee Hauhon Sisu. Ja vaihtoon on kiirehtimässä tässä toisena oleva OK Orion. Viimeiset metrit vielä, niin OK Orionin viestinviejä Tour Martel voi luovuttaa viestin seuraavalle viestinviejälle, joka on Anders Liljenberg. Sitten siinä vaihtaa seuraavana Nydalens SK numero 55. Joukkue oli noussut mainiosti tässä loppuviitoituksella. Kello lähestyy nyt 3 sunnuntai-aamuna. Me olemme 4. osuuden toisella rastilla, jonka rastimäärite on tuollainen nenän lounaisjuuri. Kilpailijat ovat edenneet tähän tullessaan 44 kilometriä ja aikaa on käytetty tuollaiset 4,5 tuntia. 4. ja 5. osuus tässä kilpailussa ovat kaikkein lyhimmät ja näille lyhyimmille osuuksille usein laitetaan sitten nuoremman pään juoksijoita, miksei myöskin joku vanha kokenut kettu ole juuri näillä osuuksilla sitten mukana. Ja nyt jäämme jännäämään, kuka tänne ensimmäisenä saapuu. Niin on kärki tullut sitten tälle rastille. UK Ravinen. Dan Sandvik käväisi tässä ensimmäisenä. Hän on pystynyt pitämään etumatkansa. Jälleen tulee päättäväisen näköisesti valo tätä rastia kohti. Katsotaan nyt sitten, tuleeko hän jo oikealle rastille. Kyllä, siinä on Malmby IF:n Roger Dannevors. Ja sitten tähän tuleekin miehiä melkoinen rypäs. He ovat hakeneet tuossa. Siinä on UK Orionin Anders Liljenberg. Sitten siinä on Hauhon Sisun veli-Matti Rautio. Suomalaisista paras joukkue tähän mennessä. Ja he olivat tuollaiset reilut 4 minuuttia perässä kärkijoukkuetta.
Tältä rastilta on vaihtoon matkaa sitten 5 kilometriä. Tuon 5 kilometrin matkalla on 7 rastia ja kilpailijat käyttävät aikaa siihen tuollaisena vajaa puoli tuntia, joten juuri tällä hetkellä nyt sitten seuraavan osuuden juoksijat ovat jo jättämässä telttojaan siirtyäkseen vaihtoalueelle. Veli-Matti Rantio, 4. osuus oli kova urakka. Oli kova urakka, joo, ainakin näin heikkokuntoiselle miehelle. Mitäs sinä sillä tarkoitat? No kun vähän sairastellut ja ei ole päässyt oikein lenkille, mutta jätkät onneksi meni suoraan mäkiesin polkuja ja sillä mä vissiin olin siellä pääsisin kärjen mukana vauhdissa kulkea. Näillä aikaisemmilla osuuksilla on hivenen alitettu ratamestareiden asettamia ihanneaikoja, mutta nyt selkeästi ylitettiin. Oliko ehkä tämä pimeys, joka vaikutti, vai oliko maastokin odotettua vaikeampi? Ainakin toi hämärä vaikutti, kun ei oikein tuossa lopussa valolla nähnyt eikä nähnyt ilmanvaloa. Ja sitten toisaalta niin mä ainakin menin yksin melkein kun matka. Se hidastaa ainakin mulla vauhtia aika paljon. Olitko sinä tietoinen tilanteesta siellä? Näkyykö kuitenkin sen verran muita, että tiesit, että olit koko ajan siinä kärkirykelmässä mukana? Siellä kuulin siellä 5, että olen toisena, kun siellä tuli samaan aikaan tuli se, oliko se nyt punapusero, en muista, oliko se alempi vai mikä se oli. Ja siellä sitten tiesin, että aha, tässä ollaankin kärjessä. No, miten arvioisit noin omalta osuudeltasi nyt sitten, tai osaltasi tämän 4. osuuden menneen? Löytyikö kaikki paikalleen vai jouduitko haeskelemaan? Sitä 6 mä hain heti tommosen 1,5 minuuttia ja siinä jätkät sai sitten kiinni heti. Sitten mä näin seuraavan rastin vielä pikkusten ne rastia, että no täytyy olla meidän osuutta, kun menivät niin lujaa. Siinä mä lyöttäydyin sitten mukaan tuossa 3. viimeisellä. Nyt kun te olette näin hyvin tässä sijoittuneena, niin miten arvelet hauholaisten jatkossa pärjäävän? Pystytäänkö asemat säilyttelemään ja ehkäpä parantelemaankin? Tuntuu siltä, että suomalaisten panos on nyt Hauhon sisun varassa. Ollaanko me paras suomalaisjoukkue? Tällä hetkellä. Ai jaa. No meillä sattui heti pieni takaisku tossa, kun yksi mies tuli kuumeeseen ja jouduttiin ottaa varamies, mutta nyt on niin hyvä tsemppi päällä, että mä uskon, että mitalin tulee ja se on toivottu jo 15 vuotta. Toivotaan, että se nyt tulee. Onneksi olkoon hyvästä juoksusta. Kiitoksia. Aamu on valkenemassa. Linnut ovat heränneet laulamaan ja Jukolan viesti etenee kohti lopullista ratkaisua. Olemme 5. osuudella ja tämä 5. osuuden rasti sijaitsee tällaisessa pienessä suomaastossa. Tänne joudutaan kiipeämään ympäriltä melko jyrkkiäkin seinämiä ylöspäin. Tämä on täällä tämmöisessä pienessä huntassa tämä itse rasti. Ja rasti on aika vaikeasti löydettävissä, koska tässä ympärillä on 8 muuta rastia hyvin pienellä alueella. Täällä maastossa on aikamoista ruuhkaa tosiaan, kun nuo rastit ovat niin lähekkäin. 70, 16, jäljellä 27. Onko tällä rastilla vielä ollut väärien osuuksien miehiä? Kyllä täällä on osa ollut, että aika paljon on tässä mennyt harhaan porukkaa.
ja Jukolan yössä on ratkaisujen makua. Tässä aivan kuin varkain pääsi tulemaan numero 31 rastille. Se on norjalaisjoukkue NTH, norjalaisen teknillisen korkeakoulun opiskelijat. Ja näin se on siirtynyt siis tässä vaiheessa johtoon. Ja me panemme tietenkin kellon täällä käymään, jotta pystymme seuraamaan, minkälainen johtoasema tässä tilanteessa sitten NTH:lla on. Joukkueella on tästä vaihtopaikalle enää matkaa runsas kilometri, ja se on taivaltanut 7,6 kilometriä. Sitten sieltä on tulossa punainen juoksija numero 32, ja se on sitten jo OK Ravinen, on runsaan minuutin norjalaisjoukkueen perässä. Ravinen siis kakkosena ampaisee vimmatusti norjalaisten perään. Tarkoituksena tietysti vielä ennen maalialuetta saavuttaa norjalaisjoukkue. Ja sitten on tulossa jo viime vuoden voittaja, numero 1 Almby IK. Ruotsalaiset ja norjalaiset ovat pitäneet todella kiirettä täällä. Almby on välillä jäänyt hieman jälkeen, mutta nyt taas sitten noussut mainiosti. Ja myöskin numero 10 Ockelbo OK sivuutti tämän paikan, tuli hieman toisesta suunnasta kuin aikaisemmat joukkueet. Sitten numero 45. Se on Malmö IF. Ja laskujeni mukaan nyt on mennyt siis jo 5 joukkuetta tästä ohitse. Yhtään suomalaista ei ole vielä näkynyt. – 25 on myöskin tulossa tähän vaihtoon, samoin kuin 22. Ja nämä joukkueet ovat Helsingin NMKY 25 ja 22 porilainen Rastikarhut. Joukkue, joka on keikkunut koko Jukolan viestin aivan kärjen tuntumassa. Ja sitten tulee tähän vaihtopaikalle numero 71. Ja tämä joukkue on Hauhon Sisu, joka on nyt hieman päässyt tällä 5. osuudella putoamaan hyvistä asemistaan. Osuus on lyhyt, mutta erittäin vaikea. Ja samaan aikaan, kun terävin kärki jo alkaa lähestyä sitten sinne vaihtoalueelle, täällä metsässä juoksee vielä toisen ja kolmannenkin osuuden joukkueita etsiskellen omia rastejaan. Rautalammin urheilijoiden kakkosjoukkueen Kari Rahkonen on odottelemassa täällä toiselta osuudelta tuojaa niin, että hän itse voisi aloittaa tuon 3. osuuden. Kärkihän kirmaa jo 5. Miltä se nyt tuntuu, kun tämän verran ollaan jo perässä tuo noista kärkijoukkueista? Joo, ei siinä muuta kuin vaan tulisi kaveri, niin päästäisiin jatkamaan ja läpi. Eihän siinä sen kummempaa. Minkälaisin tavoittein te lähditte tähän Jukolan viestiin? No, tavoite on se, että kun vaan läpi päästään, niin hyvin menee. Oletko aikaisemmin ollut mukana? Kyllä olen 2-3 kertaa. 5-4-4. Ja joka kerta olet aina osuutesi kunnialla suorittanut? No kyllä, joka kerta on läpi mennyt. Kello on tällä hetkellä nyt 25 minuuttia yli 4 aamulla ja me odottelemme juuri miehiä 5. osuudelta tänne vaihtoon. Viimeinen tieto, joka tuolta maastosta on tullut, kertoo, että Trondheimin tekninen oppilaitos Norjasta, Anton Bjartnes, on pitänyt kovinta kiirettä ja nostanut joukkueensa kakkossijalta kärkeen. Heidän 6. viestinviejänään on Öystein Holo, mutta vielä tällä hetkellä tuohon vaihtoränniin ei ole ketään kiirehtimässä. Elämä kuitenkin täällä vaihtoalueella on vilkastunut. Telttakylä on tyhjentynyt ja väki on siirtynyt jo jännäämään tänne vaihto- ja maalialueen tuntumaan. Myöskin Almby IK on
parannellut huimasti asemiaan. Björn Stenberg on juossut mainiosti ja nyt siinä on sitten jo mies rännissä ja hän on Norjan Anton Bjartnes. Hän on sammuttanut otsalampunsa kyllä. Siinä on Anton Bjartnes ja tuosta kello käyntiin. Norjan joukkue on pitänyt pintansa tuossa kärkipaikalla ja näin norjalaisilla on johtoasema. Öystein Holo on sitten tuo seuraava viestinviejä heidän joukkueessaan. Siinä oli vajaa minuutti eroa UK Ravinenin hyväksi edellisessä vaihdossa, mutta nyt se on kääntynyt siis norjalaisjoukkueen eduksi. Niin, tieto tuolta metsästä kertoo, että Almy IK:n Björn Stenberg on nostanut joukkuettaan huimasti kohti kärkeä. Se oli edellisessä vaihdossa 9. tilalla ja nyt epävirallisten tietojen mukaan se olisi jo 3. Ja Almyn viestinviejänä on Jell Lauri seuraavana. Hän on Ruotsin maajoukkueen suonnistajia, mutta nyt sitten onkin rännissä jo punaisessa paidassa juokseva UK Ravinenin Kent Bergman. Ja hän antaa jatkoluvan Björn Rosendalille. Björn Rosendal kuuluu myöskin Ruotsin huippusuunnistajiin. Ja eroa oli nyt norjalaisten eduksi runsas minuutti. Nyt tässä tulee kaksi joukkuetta aivan tiukasti toistensa tuntumassa. Siinä on Ockelbo UK Lars Nordgren. Ja sitten hänen takanaan on joukkue, joka oli sen verran pimennossa numerosta, että siitä oli vaikea ottaa selvää, mutta arvelisin, että siinä oli Almy IK Björn Stenberg, joka oli nyt 4. tilalla. Ja sitten edellisessä vaihdossa 3. ollut Malmö IF menee täältä seuraavana. Siinä oli Malmön Mikael Lindqvist ja sen joukkueen viestiä lähtee jatkamaan Järnberg. Niin kuin teille aikaisemmissa vaihdoissa jo on selvinnyt, niin nuo tuovat juoksijat jättävät karttansa tähän maalialueelle, juoksevat sitten tuolla taustalla näkyvän karttatelineen luokse, kaappaavat siitä sitten seuraavan osuuden kartan ja kiirehtivät kohti vaihtokarsinaa, jossa tuo varsinainen vaihto tapahtuu. Ja kärjessä on siis Trondheimin tekninen oppilaitos ja sen viestiä lähtee viemään Öystein Holo. Siinä kuitenkin Almy IK:n Björn Stenberg, joka lähettää matkaan Jell Laurin, vaarallisen kovan suunnistajan. Ja Almy IK:n ankkurinahan on Jörgen Mortensson, joten Almy on tiukasti kyllä tavoittelemassa voittoa. Ja sitten tuli paras suomalaisjoukkuekin jo tänne vaihtopaikalle. Siinä kiirehtää Helsingin NMK:n Hannu Kurppa. Hän antaa viestin Ilkka Kujanpäälle, mutta hänen edellään meni Porin Rastikarhujen Olli Ranta. Paras suomalaisjoukkue on siis Rastikarhut ja se on tällä hetkellä 6. tilalla. Sen 6. juoksija on Leo Pyymäki. Ja 7. vaihtaa siis Helsingin NMKY, Hannu Kurppa tuojana ja Ilkka Kujanpää, joka sitten lähtee jatkamaan ja juoksemaan 6. osuutta. Kyllä tässä vaiheessa on todettava, että viime vuoden voittaja Almy IK on kyllä hyvissä asemissa, kun ajatellaan tämänkin kilpailun voittoa. Siinä sitten on tulossa vaihtoalueelle Hauhon Sisun Erkki Paananen. Hän tulee 8. tälle alueelle ja Kimmo Silokangas odottelee sitten Erkki Paanasta tuolla vaihtokarsinassa. Ja hän lähtee sitten kiidättämään Hauhon Sisun viestiä. Siinä on siis 3 suomalaisjoukkuetta peräkkäin. Rastikarhut 6. Helsingin NMKY 7. ja Hauhon Sisu 8. Mutta eroa kärkeen on jo yli
4 minuuttia, lähes 5 minuuttia. Siinä on Söderteljen viestittäjä 9. Thomas Andersson on tuojana. Ja Söderteljen viestiä lähtee viemään Mikael Velin. Södertelje vaihtaa siis 9. Katsotaan nyt sitten vielä, kun kärki meni 5 minuuttia 17 sekuntia sitten, mikä joukkue sieltä tulee 10. Siinä on numero 19. Siinä on Järfälla UK:n Atle Hansen, joka vaihtaa siis 10. ja lähettää Anders Erik Olssonin liikkeelle. 5 minuuttia 41 sekuntia on kulunut siitä, kun Trondheimin teknisen oppilaitoksen Anton Bjartnes lähetti Öystein Holon matkaan. Tässä siis 5. vaihdossa 10 parasta. Niin ovat sitten taivaan hanat auenneet ja vettä sataa, kun Almby IK:n Jell Lauri tulee ensimmäisenä tänne 6. osuuden rastille. Hän on tätä osuutta juossut nyt tuollaisen 48 minuuttia. Leimasi nopeasti ja näin hän on nostanut joukkueensa vaihdon 4. tilalta kärkeen. Ja kello lähti käymään siitä, kun hän tuossa kävi leimaamassa. Nyt vaan odotellaan sitten, kuka sieltä tulee 2. Niin kuin tuossa totesin, niin nyt kun kello on sunnuntai-aamuna 14 minuuttia yli 5, taivas on tasaisen harmaa, vettä ropisee, mutta ropinan keskeltä kuuluu sitten myöskin muita ääniä. Nyt on kulunut jo yli puoli minuuttia, kun Jell Lauri on käynyt tässä paikalla leimaamassa. Tätä osuutta on juostu 9,3 kilometriä tähän mennessä. Ja kyllä pahasti näyttää jälleen siltä, että Almby IK, joka tänä vuonna keväällä voitti jo Ruotsin Tiumiilan, on jälleen kulkemassa kohti myöskin Jukolan Viestin voittoa. Näin hän kävi viime vuonna Vierumäellä ja joukkue oli yksi suurimmista suosikeista. Ja kun muistetaan, että joukkueen ankkurina on sitten sellainen menijä kuin Jörgen Mortensson, aivan Ruotsin parhaita suunnistajia, niin kyllä muut joukkueet saavat tehdä tosissaan töitä mieliäkseen ruotsalaisjoukkueen lyödä. Aikaa on kulunut nyt jo lähes 2 minuuttia. Nyt jälleen kuuluu ääniä tuolta lähimaastosta. Tämä rastipiste on tuollainen jyrkänteen reuna. Nyt näkyy hahmo liikkuvan punaista. Siinä on UK Ravinen, Björn Rosendal, nimekäs suunnistaja hänkin. Näin Ruotsilla on kaksoisjohto ja tässä oli 2 minuuttia ja 15 sekuntia eroa Jell Laurin ja Björn Rosendalin välillä. Ja sikäli tuossa oli erikoista, että Björn Rosendal hampaisi tältä rastilta kyllä yhtä nopeasti kuin Jell Laurikin, mutta kiersi tämän jyrkänteen toista kautta ja nyt sieltä on tulossa 3. suunnistaja tähän. Siinä on numero 10, hän on Ockelbo. On säilyttänyt tuon 3. tilansa. Ulf Engström on tämä viestin viejä ja siinä oli jo lähes 3 minuuttia eroa Jell Lauriin, joka oli siis johdossa.
Almby johtaa. UK Ravinen oli säilyttänyt tuon kakkospaikkansa, mutta Norjan tekninen korkeakoulu Trondheimista Øystein Holo, joka vie tuota viestiä, on jäänyt. Sitä ei vielä näy ja nyt on jo kulunut yli 4 minuuttia siitä, kun Almbyn Jell Lauri tästä meni. Suomalaisistahan olivat sitten tuolla vaihdossa Rastikarhut ja Helsingin NMKY sekä Hauhon Sisu, mutta jo siellä oli eroa tuohon kärkijoukkueeseen niin, että ei aivan heti sovi vielä suomalaisia tähän odotella. Nyt näkyy kuitenkin jälleen liikettä tuolta. Ja siitä tulevat norjalaiset. Siinä on teknisen korkeakoulun Øystein Holo. Nopeasti hänkin tuossa leimasi. Ja hän oli hivenen yli 4 minuutin jäljessä Jell Lauria. Ja hän ampaisi sitten samalta puolelta tämän jyrkänteen ympäri kuin Almby IK:nkin 6. juoksija. Nyt on venähtänyt kyllä melkoinen rako ennen kuin täältä tulee nyt. Tässä on numero 19 Järfela UK:n Anders Erik Olsson ja tästä tuleekin nyt sitten jo useampia. Siinä on myöskin Rastikarhujen Leo Pyymäki, sitten siinä on Malmö IF:n Alf Järnberg sekä Helsingin NMKY:n Ilkka Kujanpää. Siinä oli useampia miehiä, mutta tuossa olikin ehtinyt jo huveta 9 minuuttia siitä, kun Almby IK:n Jell Lauri tältä rastilta lähti. Ja sinne sateen huuhtomaan metsään nyt sitten ryntäsivät myöskin Rastikarhun ja Helsingin NMKY:n 6. viestinviejät Leo Pyymäki ja Ilkka Kujanpää tavoittelemaan ja murtamaan ruotsalaisten tämänhetkistä ylivaltaa. Punavalkoisessa asussa juokseva numero 1. Almbyn joukkue on saapumassa viimeiseen vaihtoon ja viestiä kiidättää Jell Lauri, suomalaisille hyvin tuttu viestimies. Jell Laurihan on ollut vuosikausia Ruotsin suunnistusparhaimmistoa, on maailmanmestaruuskilpailussa vienyt kaiken värisiä mitaleita, on kultaa, on hopeata, on pronssia. Kulta on tullut viestissä. Myös 2 nuorten Pohjoismaiden mestaruutta tämä salskea suunnistaja on niminsä ottanut. Ja nyt Jell Lauri saa siitä sitten mukaansa kartan, jonka hän juoksuttaa Jörgen Mortenssonille tänäkin päivänä Ruotsin maajoukkueessa esiintyvälle suunnistajalle. Viime vuonna Jörgen Mortensson kiidätti ankkuriosuudella Almbyn voittoon ja hyvin paljon mahdollista on, että tämän viestin ratkaisu on nyt lähellä. Ainakaan kovin helpolla Almby ei nyt enää voiton tuntumasta näppejään irti päästä. Jell Laurilla alkavat osuutensa viimeiset 10 metrit. Siinä hän vielä ohittaa aikaisempien osuuksien juoksijoita. Ja näin saa Jörgen Mortensson kartan ja hän lähtee salamana liikkeelle. Ja sieltä on sitten tulossa toisena UK Ravinen 32 ja aivan UK Ravinenin perässä 31 norjalaisjoukkue NTHI. Ja Ravinen tulee hyvin voimakkaasti tässä tälle vaihtoalueelle ja viestiä vie Björn Rosendal. Ja tässä sitten norjalaisjoukkue, opiskelijajoukkue NTHI, joka on koko tämän viestin ajan ollut mukavasti kuvioissa tässä kilpailussa mukana ja Øystein Holo oli tämä viestin viejä. Ja nyt sitten peräkkäin Ravinen ja NTHI rientävät tuonne karttapaikalle. Näin siinä sai UK Ravinen kartan käsiinsä. Ja hetken päästä myös norjalaisjoukkue näin. Ja
NTHI tuntuu luovuttavan suosiosta tämän taistelun UK Ravinenille tässä vaiheessa. Ravinen saapuu vauhdikkaasti lähelle tuota vaihtopuomia. Viimeiset 10 metrit Björn Rosendalilla ja sen jälkeen hän lähettää matkaan ankkuriosuudelle Peter Albrektssonin. Mutta kovaa saa Albrektsson tuolla maastossa mennä, mikäli aikoo tavoittaa Jörgen Mortenssonin. Ankkuriosuus on pisin osuus, se on yli 17 kilometriä pitkä ja sille osuudelle Peter Albrektsson juuri lähti. 6,5 minuuttia on kulunut siitä, kun kärkijoukkue Almby ohitti tämä meidän selostamomme. Ja nyt on sitten tulossa vasta 4. joukkue paikalle ja tämäkin joukkue on ruotsalainen joukkue Ockelbo ja Ockelboon viestiä tuo tänne Ulf Engström ja ankkuriosuudelle lähtee Joakim Ingelsson. 5. vaihtoalueelle on saapumassa jälleen kerran ruotsalaisjoukkue. Noin 10 minuuttia kärjestä perässä on Järfella OK ja siellä on Anders Erik Olsson viestinviejänä. Se on kyllä 18 tuo numero, eli myöskin ruotsalaisjoukkue Södertälje IFK. Näin on 6 joukkuetta saapunut viimeiseen vaihtoon, eikä näiden 6 joukkueen joukossa ole toistaiseksi yhtään suomalaisjoukkuetta. Sitten on tulossa numero 25 ja 22. 25 on Helsingin NMKY ja 22 Rastikarhut Porista. Viimeisen osuuden 8. rastille on matkaa vaihtopaikalta 6,3 kilometriä. Ja nyt me odottelemme sitten Jörgen Mortenssonia, Pohjoismaiden mestaria vuodelta 1982, joka myöskin maailmanmestaruuskilpailuissa 1981 oli 6. Katsomme, onko hän pitänyt johtonsa toisena olevaan Ruotsin UK Ravineniin. Peter Albrektssonhan oli vaihdossa runsaat 2 minuuttia Jörgen Mortenssonia perässä. Ja aivan UK Ravinenin tuntumassa tuli sitten Norjan teknisen korkeakoulun Ole Christian Jonsen. Niin on Jörgen Mortensson sitten rynnännyt tälle rastille. Almby IK on kulkemassa kohti voittoa. Nyt on mennyt jo yli 2 minuuttia. Vääriä miehiä käytässä, mutta ei näy UK Ravinenin nuorta Peter Albrektssonia, ei näy NTH:n Ole Christian Jonsenia, mutta sitten sieltä tulee, kyllä, siinä on UK Ravinenin Peter Albrektsson ja 2 minuuttia 38 sekuntia oli kulunut siitä, kun Jörgen Mortensson oli tämän paikan ohittanut. Sade ropisee yhä yltyen. Nyt on kulunut jo 5 minuuttia 40 sekuntia siitä, kun Jörgen Mortensson ohitti tämän paikan. Ja nyt sieltä tulee vihreää väriä, keltaista. Siinä on 3. oleva Norjan teknillinen korkeakoulu, Ole Christian Jonsen. Ja sinne samaan suuntaan kuin Mortensson, Peter Albrektssonkin pyyhälsivät sinne katoaa myöskin märkään metsään Jonsen. Ja eroa oli 6 minuuttia. Jälleen tulee vauhdikkaasti rastille. Tällä kertaa Ockelbo UK:n Joakim Ingelsson on vuorossa. Hän on nyt jäänyt jo 7 minuuttia kärjestä, kun hän 4. miehenä ohittaa tämän rastin. Nyt olemme viimeisen osuuden rastilla, joka sijaitsee vain 2,5 kilometriä maalista. Ja viestittäjät, kun he tähän saapuvat, ankkurit, niin heillä on vielä 5 rastia kierrettävänä ja sitten he ovat maalissa. Ja tälle rastille ei sitten tule muita kuin näitä ankkureita.
Tämä on pyhitetty ankkuriosuudelle, tämä rasti numero 110. Ja kuten huomaatte, maisema on vielä typötyhjä. Ja me tässä nyt oikeastaan jäämme sitten odottelemaan, että tuleeko sieltä ensimmäisenä Jörgen Mortensson, Almbyn ankkuri, vai onko UK Ravinen pystynyt ottamaan eroa kiinni. Ja ensimmäisenä rastille todellakin kiitää numero 1, Almbyn ankkuri Jörgen Mortensson. Ja saman tien hän kiirehtii sateen läpi kohti maalipaikkaa ja näyttää siltä, että Almby on uusimassa Jukolan Viestin voittonsa. Almby hän otti jo tällä kaudella Tiikumiilan voiton, joten se on todella vahva suunnistusseura. Rasti on lähestymässä nyt sitten jo toinen joukkue. Ja tämä on UK Ravinen, joka on kakkosena. Ja heidän ankkurinsa Peter Albrektsson. Mutta Peter Albrektsson on jo yli 4 minuuttia Jörgen Mortenssonin perässä, joten näyttää siltä, että Almbyn ankkuri Jörgen Mortensson, Pohjoismaiden mestari muun muassa, on viemässä joukkuettaan Jukolan Viestin voittoon. Taivaan sulut ovat auenneet kuin kunnioittaakseen Almby IK:n joukkueen saapumista maaliin. Jörgen Mortensson on jatkanut vauhdikasta menoaan loppuun saakka. Loppusuoralle hän saa sitten ympärilleen joukkuetoverinsa. Näin Almby IK ottaa toisen perättäisen voiton Jukolan Viestissä. Tämä on seuralle kaiken kaikkiaan 3. Jukolan Viestin historian aikana. Me joudummekin palaamaan takaisin vuosiin 67-68, jolloin Asikkalan Raikas voitti perättäisinä vuosina. Tampereen Pyrintö voitti 3 kertaa peräkkäin vuosina 61, 62, 63, mutta nyt vuosien 84 ja 85 Jukolan Viestin voittajajoukkue ruotsalainen Almby IK. Ja tuossa joukkueessa suunnistivat juoksujärjestyksessä Jan Kransten, Roger Lönn, Stefan Brandt, Ulf Larsson, Björn Stenberg, Kjell Lauri ja ankkurina Jörgen Mortensson. Siinä puhalletaan sitten tuohitorveen, mutta torvi on tainnut kastua sen verran tässä rankkasateessa, että kunnon ääniä siitä ei ilmoille lähde. Tänään ei ole ollut suomalaisjoukkueiden päivä. Ruotsalaiset ovat kulkeneet vauhdikkaasti. Merkitseekö se sitten sitä, että ruotsalaissuunnistajat tulevat menestymään myöskin syksyn maailmanmestaruuskilpailuissa, jotka juostaan kaukana Australiassa? Siinä heittävät sitten joukkuetoverit Jörgen Jökke Mortensson ja tuota Pohjoismaiden mestaria vuodelta 1982, maailmanmestaruuskilpailujen 6. vuodelta 1981 ilmaan. Nyt sieltä on lähestymässä maalia UK Ravinenin Peter Albrektsson, tuo nuoren polven ruotsalainen huippusuunnistaja. Ja kun UK Ravinen sijoittuu tämänvuotisessa kilpailussa 2, niin se myöskin katkaisee tuon Lehtipoika 2 kiertopalkinnon kohtalon. 4 minuuttia ja 26 sekuntia pyöreästi on UK Ravinen hitaampi tänään kuin Almby IK. Ruotsalaismenestyksen täydentää tänään Järfälla UK:n Lars Palmqvist, joka jo tämänkin alkukevään aikana on kilpailut Suomessa ja voitokkaasti suomalaissuunnistajia vastaan. Järfällä, joka vaihdossa oli 5., on noussut nyt sitten 3. ja näin ruotsalaiset ottavat 3. Laitilan Jyske on onnistunut tämänvuotisen Jukolan Viestin järjestelyissä erinomaisesti. Kilpailunjohtaja Jorma Lemmetti voi olla tyytyväinen joukkojensa suoritukseen. Ratamestarit Mikko Laaksonen ja Tapani Takala arvioivat työnsä tuloksen erinomaisesti jo etukäteen, kun he sanoivat, että ihanneaika maaliin tulolle olisi 7:07
Tuosta ihanneajasta jäätiin nyt noin parisen minuuttia ja siihen varmasti vaikutti tuo sade kaiken kaikkiaan järjestelyiltään ja kilpailulliselta arvoltaan. Tämänvuotinen Jukolan viesti on ollut korkeata tasoa. Norjalaisjoukkue NTHI on joutunut antamaan periksi ja näyttäisi siltä, että tuolta on nyt askeltamassa Juha-Pekka Harju, rastikarhujen ankkuri. Ja näin tuo porilaisseura sijoittuu tämän päivän Jukolassa parhaana suomalaisjoukkueena 4. Ja eroa voittajaan on 10 minuuttia 48 sekuntia suurin piirtein. Rastikarhut siis paras suomalaisjoukkue 4. Katsotaan sitten, miten Helsingin NMKY ja Jari Kymäläinen sen ankkurina on onnistunut. Sijoista 5, 6, 7 ja 8 käydään sitten kova kamppailu. Siinä tulee Kouvolan Rastin Heikki Peltola. Hän on nostanut hienosti Kouvolan Rastin 5. 6. tulee Södertälje IFK Mats Hellstadius. Sitten siinä on numero kääntynyt ja 8. oli Ikaalisten nouseva voima Pekka Ahonen. Katsotaan sitten tuo valkoasuinen. Se täytyy olla Ockelbo UK Joakim Ingelsson. Kyllä, hän se on. Hän sijoittui 7. Siinä siis Heikki Peltola oli vetänyt upean kirrin ja nostanut ankkuriosuudella Kouvolan Rastin viimevuotisen 2. vielä tänne aivan kärjen tuntumaan. Örebrosta kotoisin olevan Almby IK:n voittoaika oli 8:41:37 ja se ylitti hiukan runsaalla 4 minuutilla ratamestareiden arvioiman ihanneajan. Paras suomalaisjoukkue Rastikarhut Porista hävisi siis runsaat 10 minuuttia. Sijoitukseksi tuli kuitenkin 4. 10 joukkoon mahtuivat sitten vielä Kouvolan Rasti 5. ja Ikaalisten nouseva voima suomalaisjoukkueista. NTHI Norjasta sijoittui 9. ja Ruotsin Tullinge SK oli 10. Kangasalan Kisa oli 11. Näin on vuoden 1985 Jukolan suunnistuskilpailu jälleen käyty. Sade tuli omalta osaltaan häiritsemään tätä loppua, mutta kaiken kaikkiaan tästä kilpailusta jää jälleen miellyttävä maku suuhun. Vuoden